Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden videon pariin. Tänään me keskustellaan Mestareiden liigasta ja tämän viikon otteluista, mutta totta kai meillä myös on muuta puhuttavaa. Ne ottelut, ne ei mennyt ehkä ihan niin kaikki, miten mä olisin halunnut tietenkään, koska olen Barça-fani ja myös olisin ehkä halunnut, että Messi olisi saanut PSG:n kanssa voiton, joten ymmärrätte varmaan, jos olette tulokset tai jopa itse pelit seuranneet. Ja joka tapauksessa, jos haluatte lisää FIFA-sisältöä, futis-sisältöä, niin nyt ihmeessä tykkäys tulemaan ensi viikolla. Hyvin suurella todennäköisyydellä multa tulee ensimmäisiä FIFA 22 videoita, ja sitä kannattaa kyllä äärimmäisellä innokkuudella odottaa, joten ching-ching, tilausta tulemaan. Puhutaan aika vähän David Luizista, eli brasilialaisesta topparista. Ja mikäs tässä nyt oikein on se aihe, mikä puhuttaa? Se on selvää, että David Luizin sopimus Arsenalin kanssa päättyi tänä kesänä, ja näinpä sitten 34-vuotias toppari jäi tavallaan työttömäksi, tai niin sanotusti free agentiksi, eli vapaaksi agentiksi. Ja pakko sanoa, että moni Euroopan suurseura oli kyllä äärimmäisen kiinnostunut hankkimaan hänet ilmaiseksi. Muun muassa ehkä jopa suurin näistä, tai mitään ehkä vaan ehdottomasti suurin näistä seuroista oli itse Real Madrid. Eli tosiaan kyllä Real oli kiinnostunut hankkimaan David Luizin ilmaiseksi. Carlo Ancelotti kävi puheluita Luizin kanssa. Oikein hyvä tarjous ilmeisesti, mutta Luiz sanoi ihan suoraan, että ei kiitos, että enää ei ole tarkoitus pelata Euroopan huippukentillä, mikä on jotenkin, niin, en mä tiedä. Luizilla varmasti vielä olisi ollut käyttöä just Realissa, koska Realilla niinku topparitilanne tällä hetkellä ei ole mikään älyttömän hyvä, niin se olisi voinut olla semmoinen hyvä lisäys tavallaan tohon jengiin. Ja myös Ranskan maalta muun muassa Marseille oli kiinnostunut David Luizista. Englannissa oli Everton ja muitakin seuraja, jotka olisi ilomielin ottaneet Luizin vastaan. Mutta lopulta David Luiz päätyi kotimaahansa, eli Brasiliaan Flamengon riveihin, ja solmi tämän brasilialaisen seuran kanssa yhden kauden sopimuksen, mikä päättyy siis kesällä 2022. Ja tämmönen yhden kauden sopimus yleensä viittaa vähän siihen, että olisiko semmoinen vähän niin kuin niin sanottu the last dance, eli ilmeisesti voi hyvin olla, että David Luiz lopettaa uransa ensi kesänä. Tai sitten David Luiz on silleen 35-vuotiaana, että niin kuin ensi kesänä silleen, että niin, voisinhan mä tietysti mennä vielä Euroopan huippuseuraan, sekin on mahdollista, en mä tiedä. Mitä mieltä te ootte, kertokaa kommenteissa. Sitten meillä on vähän puhuttavaa FC Barcelonasta. Mä en oikein tiedä, pitäisikö mun tällä hetkellä itkeä vai nauraa. Se on mun niinku mentaliteetti tällä hetkellä Barcelonaan. Koska siis mä totta kai, me katsottiin itse asiassa Snipuksin, eli mun veljen kanssa toi Barça ja Bayern Münchenin jalkapalloottelu, ja mä en tiedä oikeesti, mitä mun pitäisi sanoa. Mua ei niinku, se oli vaan jotain niin hirveetä katsottavaa jälleen kerran. Joku pisti kommentteihin, kun mä viimeksi puhuin Barçasta, että Barça on pelannut itse asiassa tosi hyvin ilman Messiä, ja Barça on niinku parempi joukkue ilman Messiä. Ja mä olin siinä vaiheessa silleen, että siis kaikki matsit, mitä mä oon nähnyt Barçalta tällä kaudella, niin mulla ei varmaan koskaan tullut niin surullinen olo katsoessa Barçan pelejä. Barça ei pysty kontrolloimaan ottelua edes niinku La Ligan pohjajengejä vastaan. Ei mitään saumaa. Ja sit kun tulee Bayern München vastaan, niin olisahan se ottelu taas voinut olla 5, 6, 7, 8, 9, 0 Bayernille. Saiks Barça yhtään vetoa maaliin kohti? Ei tainnut saada. Ihan suoritus sekin. Totta kai me ollaan nyt isossa murrosvaiheessa Barçan kanssa. Messi on lähtenyt, Griezmann on lähtenyt, ja me ollaan ihan hajalla tällä hetkellä. Me ei tiedetä yhtään, mitä tässä pitäisi nyt tehdä. Tää tarkoittaa nyt sitä, että tässä on todennäköisesti
parin kolmen vuoden aikana Barça rakennetaan aika lailla uudestaan, koska tässä ei ole enää mitään muuta vaihtoehtoa. Koitetaan rakentaa La Masia pelaajista uusia tähtiä. Sieltä tuli muutama hyvinkin pirteä kaveri tuossa ottelussa vaihdosta kentälle, joissa ehkä on vielä potentiaalia nousta joskus niin kuin ihan maailman huipulle. La Masia kuitenkin on niin suuri tavallaan tämmönen organista, tai niin kuin La Masia on niin suuri paikka, josta varmasti hyviä pelaajia kehittyy. Barsan pitäisi vaan luottaa siihen, että ne antaisi saumaa lisää omille uusille, nuorille kasvateilleen, jotta ne muodostaisi semmoisen Messi, Xavi, Iniesta-maisen tavallaan dynaamisen joukkueen jossain vaiheessa. Mutta niinku, Bayern ehdottomasti ansaitsi voittonsa, ja tässä nyt vähän pohditaan jopa, että olisiko nyt aika antaa Ronald Koemanille potkut. Mä en usko, että ketään valmentaja tällä hetkellä saisi korjattua tätä Barsaa täysin. Tässä ollaan niin kuin sanottu niin isossa murrosvaiheessa, että se, että Koemanille potkut ja uusi valmentaja tilalle, se ei välttämättä muuttaisi yhtään mitään. Mutta en mä voisi rehellisesti sanoa, että Koeman olisi mitään kauhean hyvää työtä nyt tehnyt. Et totta kai Koemanillakin on ollut siinä mielessä paljon vastoinkäymisiä. No just se, että Messi lähtee seurasta, Griezmann lähtee seurasta ja niin kuin tällaisia isoja paloja nieltäväksi niin sanotusti. Mutta niin kuin viime kaudella oli hyvät saumat La Ligan voittoon vielä ihan loppumetreillä, mutta se homma kustiin. Toki Copa del Rey voitettiin, mutta ei se ole tarpeeksi. Kyllä niin kuin Kyllä tästä niinku vaikeita tulee Koemanille, jos hän haluaa vielä kauan Barsan peräsimessä jatkaa. Saa nähdä. Ja se, että kuka sit tulisi Barsan valmentajaksi, niin en mä tiedä. Mä en oikein tiedä, kuka olisi siihen nyt kykenevä ja kuka olisi se just oikea mies siihen. Mä en oikeasti tiedä. Aika näyttää. Mutta nyt jatketaan vähän samaa teemaa. Eli nyt puhutaan noista Mestarien liiga-otteluista. Puhuin siis jo tuosta Barça-Bayern-ottelusta, siitä ei tarvi sen enempää puhua. Mut mennään nyt ihan yksitellen ensimmäiseksi tiistain ottelut, ei käydä kaikkia silleen fufufufur. Mä vaan kerron tulokset ja sit tiettyihin otteluihin mä otan tarkemmin kantaa. Eli Sevillan ja RB Salzburgin kohtaminen päättyi 1-1. Ja sit, niin kuin varmaan saatte vähän osviittaa tästä meidän otsikosta, Young Boys voitti kotonaan Manchester Unitedin 2-1 Deozon Siebechaun maalilla, joka syntyi siis lisäajan 5. minuutilla. Eli ihan ottelun kirjaimellisesti loppumetreillä tämä maali syntyi. Ja Young Boys oli kyllä hyvä. Oli enemmän vetoja, oli enemmän paikkoja, oli pallohallintaa ja niin kuin ansaitsi kyllä voittoon. Siitä ei pääse niin kuin mihinkään. Ronaldo teki yhden maalin tässä ottelussa ja se oli kyllä niin kuin Rolle on aloittanut siinä mielessä kyllä hyvin. 2 pelissä nyt 3 maalia, joten siitä ehdottomasti krediittiä. Mut ei missään nimessä mikään hyvä peli Young Boysilta. Ja nyt sitten tässä lohkossa, lohko F:ssä, Manchester United on viimeisenä. Eli Young Boys on ykkösenä, puhtaalla pelillä, 3 pistettä, Atalanta, Villarreal, siinä sitten 1 pisteen, tai molemmilla on 1 piste, ja näinpä sitten Manchester Unitedilla 0 pistettä. Toki tässä on vielä 5 ottelua, mutta miettikää, jos Rolle siirtyisi, tai kun hän siirtyi Manuun, ja Manu tippuisi alkulohkossa. Ja tää ei oo missään nimessä mikään mahdoton lohko. Young Boys, Atalanta ja Villarreal. Tää on sellainen, mistä pitäis kyllä Manu mennä niinku helposti lohkon ykkösenä jatkoon. Tolla materiaalilla. Mut nyt oli kyllä huono peli. Ja me saatetaan nähdä ensimmäistä kertaa ikinä Ronaldo putoamassa alkulohkossa. Toki tässä vaiheessa on todella aikaista spekuloida yhtään mitään, mutta aika näyttää tämänkin asian suhteen. Lillen ja Wolfsburgin kohtaaminen sinänsä tylsä 0-0. Villarreal ja Atalanta tosiaan pelasi 2-2 tasapelin. Ja no, eipä siitä sitten sen,
sen enempää mulla höpöteltävää. Chelsea voitti Zenitin 1-0 Romelu Lukakun maalilla. Lukaku ollut kyllä aloittanut tosi väkevästi tämän oman Chelsea-uransa. Tai siis tähän on jo, Lukaku on jo toista kertaa Chelseassa uransa aikana, mutta kuitenkin. Juventus voitti myös itse asiassa. Oliko tämä kauden eka voitto? Malmö 3-0 vieraissa, koska Serie A:ssa ei ole mitenkään kauhean vakuuttavasti vielä hommat lähtenyt käyntiin. Ja sitten se Barsan ja Bayern Münchenin ottelu, eli 3-0. Ja niin, kyllä Barsakin on ihan decentisti nyt niinku lohkonsa viimeisenä. Bayern 3 pisteellä ykkösenä, Benfica 2, Kiovan Dinamo 3 ja Barsa viimeisenä. Voihan se olla, että Barsakin tippuu alkulohkoon. Sekin on täysin mahdollista. Miettikää, Manu, Barsa, molemmat tippuisi alkulohkoon. Ja tosiaan Kiovan Dinamon ja Benfican ottelu päättyi 0-0. Kyllä mä uskon, että Barsa sijoittuu vähintään lohkoonsa toiseksi. Kyllä se, niin kuin, se olisi ihan suotavaa. Besiktasin ja Dortmundin ottelu päättyi 2-1. Jälleen Haaland teki yhden maalin. Ja kertokaa joku fiksu siellä kommentoi. Nyt siis hypättiin keskiviikon otteluihin tässä Dortmundin ja Besiktasin kanssa. Kertokaa joku fiksu siellä kommenteissa, että kuinka monta maalia Haaland on jo urallaan tehnyt Mestariliigassa. Siis ihan käsittämätön tahti, aivan hullu tahti. Todennäköisesti Haaland vielä tulee urallaan menemään Rollen ja Messin ohi mestariliigamaaleissa, varsinkin jos tämmönen tahti jatkuu. Sheriff voitti Shakhtar Donetskin 2-0 ja sitten Inter Milan hävisi kotonaan Realille 1-0. Aika lailla ottelun loppuhetkellä Rodrigon maalilla. Ja Atletico Madrid ja Porton ottelu päättyi myöskin 0-0. Ja Griezmann sai aikamoiset buuaukset omilta faneiltaan. Että kyllä mä sanoin, että ei Griezmannilla niinku helppoa tule tästä Atletico Madrid-urastaan niinku eteenpäin. Että kyllä sen täytyy jotain merkittävää saada aikaiseksi, jotta Atletico-fanit saa antavat hänelle anteeksi. Sitten Club Brugge ja PSG 1-1. Ja voin kyllä sanoa, tämä oli siis eka kerta, kun Messi oli avauksessa, niin voin kyllä suoraan sanoa, että Club Brugge oli parempi. Totta kai lopussa, jos tämä peli olisi jatkunut vielä 5 tai 10 minuuttia, melkeinpä väistämättömästi PSG olisi saanut sen voittomaalin. Mutta kun peli on se 90 minuuttia, niin tässä nähtiin, Club Brugge pelasi kyllä tosi hyvin. Ja nyt me nähtiin eka kertaa Messi, Neymar, Mbappe kolmikko kentällä. Ja totta kai täytyy antaa aikaa tälle kolmikolle sopeutua ja tavallaan oppia toistensa rytmit ja tavallaan niin kuin miten tämä homma toimii. Mut ei missään nimessä ollut mitään kauhean vakuuttavaa meininkiä. Ja Messi toki osui kerran ylärimaan ja kerran vapautti Mbappen hyvin, mutta kyllä tässä niinku, tässä tulee vaikeeta, jotta tämä kolmikko saadaan niinku oikeesti aidosti hyvin pelaamaan yhteen. Kyllä mä sen sanon, että ei tästä niinku helppoa tästä ei missään nimessä tuu PSG:lle. Ja PSG:kin, jos nyt niinku PSG menee vaikka Manchester Citylle häviämään molemmat ottelut, niin kyllä mä sanon, että ja Leipzig ei todellakaan mikään heittopussi, ja jos Club Brugge vielä jatkaa näin hyvää peliä, niin en mä sano, että se olisi täysin mahdotonta, etteikö myöskään PSG voisi alkulohkoon tippua. Miettikää, Rolle ja Messi molemmat tippuisi alkulohkossa. Ensimmäistä kertaa ikinä. Se olisi aika hullua, ja vielä niinku uusien joukkueiden kanssa. Se olisi aika hullua. Liverpool voitti AC Milanin 3-2. Se oli kyllä jännä ottelu, ja Manchester City voitti RPA Leipzigin 6-3, eli Manchester City on kyllä menossa aika kovaa vauhtia tuon lohkonsa voittoon, ja vielä voidaan sanoa viimeinen ottelu, eli Ajax voitti Sportingin vieressä 5-1, Sebastian Haller teki uskomattomat 4 ching-ching maalia. En tiedä, miksi mä sanoisin noin oudosti, mutta kuitenkin ehdottomasti hyviä mielenkiintoisia otteluita, mutta omalta kohdalta ne tulokset ei nyt ihan menneet niin, mitä mä olisin halunnut. Mutta hei, ei se aina. Joka tapauksessa, mitä mieltä näistä Mestariliiga-otteluista? Miettikää, jos Manu, Barsa ja PSG putois alkulohkoon. Siinä olisi aikamoiset shokin ainekset ilmassa. Saa nähdä, mitä käy. Kertokaa veikkaukset kommentteihin. Me nähdään
tänään saattaa tulla vielä toinen video, joten kannattaa sitä odottaa. Ja hei, hyvää päivänjatkoa. Päivää. Nyt se on moi.